Tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa kanavalle. Nyt ollaan salpalinjakohteella Vanttajan kankaalla Kuusamossa. Täältä pitäisi löytyä vähän enemmän ja vähemmän kaikenlaista salpalinjaa kuuluvaa ja liittyvää. Katsotaan mitä vastaan tulee ja katohan sinäkin. Ensimmäinen varsinainen salpalinja asia mikä tulee vastaan on panssariesteet. Moniko rivinen, sitä en tiedä. Taitaa olla 2 rivinen. Nyt alkaa pikkuhiljaa näkymään. Et ei ole ihan niin järeetä kuin jossakin on ollut niitä 4-rivisiä. Tää on tämmöstä 2-rivistä panssariestettä. Kuvataan vähän tonne ylemmäs tai pidemmälle. Noin. Sitten katsotaan vähän mitä tuossa taulussa sanotaan. Niin. Panssariesteitä tehtiin 950 metriä. 950 metrin matkalla. Jatketaan seuraavaan pisteeseen. Jaha, katsotaan sit mitä täältä tulee vastaan. Siellä näkyy ainakin tähystys tai tähtäysaukko niin sanotusti, mikäköhän niin oikealta nimeltään onkaan. Siinä näkyy sellainen ja täällä on varmasti konekivääriasema. Siinähän sitä sanotaan. Ja tosta lähtee sitten ilmeisesti vallihautaa sitten tänne ylöspäin. Nämä on toki kunnostettu hienosti. Sinnehän pääsee näemmä sisällekin, niin mehän mennään ilman muuta. Ai. Itikat täällä hyökkää kimppuun. Yritetään häpäistä tonne sisälle. Täältä on ilmeisesti joku isompi purettu. Vielä ei ole löytynyt kylttiä, mutta tuossa näkyy selvästi, että on raudoitusta sun muuta noissa möhkäleissä. Ja täällä on tämmönen valtava kuoppa, minkä pohjalla on vettä. Varmaan jossakin löytyy kyltti vielä tuolta toiselta puolelta, mikä kertoo mistä on kyse. Ja täällä menee tätä juoksuhautaa ympäriinsä. Tonne katettuun konekiväärikorsuun pääsi sitä pitkin, mutta mä en ole vielä löytänyt kohtaa, mistä pääsis tonne. Ja pääseekö sinne? Tuolla on ainakin este. Ja tähän on tehty tommonen laudoituseste myöskin. Et se voi olla, että tonne katettuun konekiväärikorsuun ei pääsekään sisälle. Nyt katsotaan. Kohtaa se meille selvii. Mutta tätä on tässä reilumman matkaa. Hyvään kuntoon on kyllä kunnostettu ja hieno niin, että päästään sitten me kattelemaan tänne. Täällä lukee, että työmaa-alue, pääsy kielletty. Se on vähän ruvennut sortumaan tosta. Mutta ei tosissaan ole missään paikkaa, mistä tonne pohjalle pääsis. Ainakaan vielä löytynyt, jos ei sit ole tuolla jossain. Katsotaan kun päästään sinne asti. Et löytyykö sieltä sille paikka tai reitti, mistä sinne mennä vai ei. Ja meikäläinen teille on puhunut tässä vallihaudasta. Oikea nimi näyttää olevan taisteluhauta. Et mä en tiedä, ainakin yksi teistä siellä oletan, että korpipilotti tietää mikä on vallihaudan ja taisteluhaudan erotus. Laita tonne kommentteihin, niin sit tietää muutkin. Tuolla on ollut tommonen paikka, mistä on päässyt alas, mutta sielläkin on nyt työmaa-alue, pääsy kielletty, kyltit, niin saattaa olla, että ei tällä kertaa pääse tonne katettuun konekiväärikorsuun sisälle. Katsotaan, jos johonkin muualle pääsis. Täällä on näin
siellä täällä näitä tämmösiä nauhoja ja kylttejä, että sinne ei nyt on vissiin asiaa tonne pohjalle kävelee. Ja tällä kohtaa kastuisi kyllä jalakki, siellä on 20 senttiä vettä. Sinnekin olisi tollainen, mutta sinnekään ei pääse sisälle näin. Katsotaan sitten mikä se on, eiköhän siihen ole kyltti tossa jossain. Joku katettu konekiväärikorsu tääkin on, siinä on aukko. Onko tää 1 vai 2 pisteen korsu? Eiköhän sekin jossakin löydy se tieto. Tänne suuntaan ei ainakaan aukkoa näy. Ja tuolla on taas tommonen selvästi jostakin irti louhittu osa. Tällä paikalla sijaitsi kenttäaseman rehuasema tai kenttäradan rehuasema. Siinä on vähän siitä kuvaa ja tekstiä. Nyt tuli sitten vastaan nämä tämmönen kokonaiskuva, karttakuva tästä. Mehän tuosta lähettiin ja nyt ollaan tossa. Katsotaan mitä reittiä pitkin sitten tonne mennään, että mille viivalle osutaan. Ja täällä on lisää taisteluhautamerkkiä. Mut vielä ei ole selvinnyt ton ison kuopan arvoitus. Joo, ja valitettavasti nyt on tilanne se, että noihin korsuihin ei päästä, tai katettuihin konekiväärisuojiin ei päästä sisälle, kun täällä on pieni remontti menossa. Mut nyt ollaan tän kuopan toisella puolella, mistä selvästi on joku purettu pois. Siinä on ollut aika iso rakennelma joku. Näitä sen osia on täällä, siellä täällä, tossakin on todella iso osa. Konekivääri kupu korsu numero 12. Sekö siitä on purettu vai onko toi jossakin täällä muualla? Ei ainakaan tässä näy. Mut jatketaan matkaa ja katsotaan. Tän on ilmeisesti ton kyltin mukaan niin venäläiset räjäyttänyt. Et sitä ei ole purettu. Se on toi. No jätetään nyt sanomatta mikä kanssa tossa rajan takana niin räjäyttänyt. Jaha, täältä löytyi yksi kohta mistä pääsis tohon alas. Meikä tietysti pikkusen kurkkaa. Vai tuleeko täältä sitten esteet heti vastaan, että kovin pitkälle ei ole asia. Siinä on pieni potero. Sinne meni sellainen pätkä. Tässä on toinen samanlainen. Katsotaan mihin asti me tätä päästään tällä. Sinne on samanlainen. Päästäänkö me täältä kautta sittenkin sinne ensimmäiselle katetulle konekiväärikorsulle. Ja tossa on kans jotakin ilmaottoaukkoa. No täältähän me päästään ainakin johonkin. Pistetään tässä välissä ottaa toi puhelin taskusta, että saadaan edes vähän valoa. Kun tietysti unohdin ton taskulampun tonne auto. No niin, tännehän me päästään ainakin jonkin matkaa. Täältä löytyy tällainen tila. Ja siinä on sitten ollut tähystelyaukko kautta ammunta-aukko.
Tää ei ollut kyllä se, mikä me ekana nähtiin. Tää oli joku muu. Jatketaan tänne päin, katsotaan löydetäänkö me itsemme vielä sinne, mikä nähtiin ekana. Ei löydetä, kun se on ton päässä tuolla. Mutta mites tänne? Kuinka pitkälle tänne päästään? Vai tuleeko täältä sitten vastaan taas joku este, että tietyö? Vai mikä työ se nyt olikaan menossa? Ei, kun täältä me päästään. Tää on se eka. Tästä me päästään ihan sinne ensimmäiselle katetulle konekivääripisteelle asti. Tämä väli se oli. No hyvä, että löytyi kohta, mistä tännekin pääsi. Tässä on tämmönen eteistila oikein ja täältä sitten tuo aukko me nähtiin ensimmäisenä tuolta ulkopuolelta. Tännehän on pistetty kunnolla sepeliä, että täällä on helppo liikkua. Ei se varmasti ihan näin helppo kulkunen on ollut silloin alun perin. Epäilisin ainakin. Mut nyt mennään tätä käytävää sitten takaisin samaan kohtaan, mistä tultiin, koska tuolla on sitten jo este. Tai kurkataan nyt tännekin. Meneekö tästä vielä johonkin? Ei mennyt. Siitä alkaa se alue, missä on se työmaa-alue, mikä on kunnostuksen alla. Niin mennään nyt sitten tänne takaisin. Tuohan tää tehty hienoksi ja helppokulkuiseksi. Tästä kohtaa aika kapea. Tuo toisessa paikka oli paljon leveämpi. Meikäläinenkin joutuu kulkemaan vähän vinottain. Me täältä päästä ylös noustiin. Ei se tonne mennessä tuntunut, että tää olisi ollut näin pitkä pätkä. Mutta olihan tätä aika paljon kuljettavana. Mutta täältä me noustaan nyt ylös samasta pisteestä. Täältä lähtee taas yksi, mutta sekin on sortumisvaara työmaa-alue. Ehkä nekin kunnostetaan yhtä hienoon kuntoon kuin mitä oli toi, missä äsken oltiin seikkailemassa. Mutta menee tuolla koko ajan. Välillä oli semmoista, mikä oli pelkästään kaivettu, ettei ollut noita puisia seinärakenteita, mutta muuten sitä on mennyt tässä koko matka. Ja tuolla on ilmeisesti taas joku sisätila, koska siellä tommoset ilmanvaihtorötöt, vai miksi noita nyt voisi sanoa, niin näkyy. Katsotaan mitä tuossa kyltissä sanotaan. Sekin on katettu konekivääriasema. Mut sinne on tosissaan nyt pääsy kielletty sortumisvaaran takia. Eli jatketaan me sitten tänne päin, koska nuolimerkit on tähän suuntaan, että täältä löytyy jotain lisää. Jaha, saavumme seuraavalle kyltille. Mistäköhän meille täällä kerrotaan? Jaha. Yhden konekiväärin kupu ja tykkikorsu. Mut sielläkin on vain iso kuoppa täynnä vettä. Tuolla noin. Tää on niitä, mitkä venäläiset on räjäyttänyt. Tosiaan yhdessä taulussa kerrottiin, että venäläiset räjäytti kaikki noi betoniset kiinteät rakennelmat täältä jossakin vaiheessa. Se on ollut siinä. Se on saanut niin sanotusti ison paukun. Tässä välissä oli pidempi siirtymä
ilman ettei ollut kylttejä tai muuta kateltavaa, muuta kuin polkua. Jaha, mutta täällä on taas kuoppa, missä on sitten ollut tykkikorsu numero 10. Tuolla montussa on sijainnut se. Ja sitten täällä on seuraavia nuoliopasteita. Ilmeisesti. Ja ei ollutkaan. Täällä oli tämmönen taisteluhautakyltti. Onko sitä sitten ollut, tai onko sitä sitten nähtävillä täällä? Joo. Täällähän tätä vähän sukelletaan tänne, niin siitä ei nyt ole paljon nähtävää tuolta risukon välistä, mutta tuolla sitä menee. Katsotaan vieläkö meille tulee täältä vastaan jotain vai alkaako tää nyt oleen polun pää. Ainakin vielä merkit jatkuu. Nämä tämmöiset hienot Suomen värein merkatut puut. No tästä näkyy nyt vähän paremmin kuin äsken, kuin mitä tuolta, missä kävin sormella osoittelemassa. Katsotaan, löydetäänkö täältä vielä jotain, tai todennäköisesti jotain, kun tää polun merkit täällä menee. No onhan tuolla taas yksi iso kyltti pystyssä. Katsotaan mitä siinä on, että onko sekin jonkun räjäytetyn merkki vai onko siinä meille karttapaikka. Joo, täällä lukee sitten kyltti, että paluureitti. Se lähtee sitten tonne oikealle tästä. Mutta katsotaan me vähän tota karttaa, että palataanko me sitä kautta vai palataanko samaa reittiä. Kun nyt ei olla varsinaisesti luontopolulla, vaan nyt ollaan ihan vaan muuten käppäilemässä katsomassa tätä kyseistä kohdetta. Ollaan tossa noin. Paluureitti on niinku tuonne. Ja täällä on vielä tollasia. Katsotaan. Se on räjäytetty, eli siinäkin on pelkkä kuoppa nähtävillä. Ei mennä siihen kuopalle me. Ja mikä se on sitten toi 9? Se on miehistökorsu, mutta sekin on räjäytetty vuonna 1944. Eli tuommoiset ehjät nähtävät loppuu tähän pisteeseen, missä me nyt ollaan. Joten me lähdetään sitten paluureitille pikkuhiljaa. Se on loppuhöpinän paikka. On kyllä hieno juttu, että näitä kunnostetaan ja pidetään kunnossa meille nykyihmisille nähtäväksi. Ja toivottavasti ne on nähtävinä vielä monta sukupolvea meistä eteenpäinkin. Ja toivottavasti noikin, mitkä oli nyt työmaa-aluetta, niin on sitten kun seuraavan kerran tänne eksyn, niin nähtävissä ja tutkittavissa. Mutta ei mulla muuta tällä kertaa täältä Salpalinjalta muuta kuin se on morjens ja nähdään seuraavan video parissa. Mm-hmm.